Joo, hei, tervetuloa Thiefin pariin. Ja tässä on hei leijuvia papereita. Niitä tulee varjokin tuolta. Joo. Aika jänniä sellaisia. Tässä on kirjahylly tolleen, että siellä takana on varmaan jotain hirveyksiä. Vai tuleeko tässä vaan latausikkuna? Spämmää F:ää, niin pääset eteenpäin. Ei tullut latausikkunaa. Tullut mitä? Jotain hirveyttä kyllä täytyy tapahtua kohta. Siihen tuli autoseivi. Ai niin, näitä hiton lappujakin pitää jossain vaiheessa lukea. Niitä on nimittäin varmaan kymmenittäin tullut täältä. Siinä menee jotain savu, vaikka täällä varmaan pysty tuuleen mitenkään. No joo. Samapa tuo. Missä me nyt päästiin? Onko täällä mitään? Ei. Hetkinen. Mä katson, että tuossa oli jonkun jalat tuossa, mutta ei ollutkaan, ne oli vaan noin jalkojen paikat. Pistääks vaikka save? Vaikka se kyllä seivas justiinsa, mutta se on ihan kiva seivata itekin. Terve! Oho, hui kauheeta. Pelästyin tommosia lintuja. Kuka täällä taas rehaa? Ai siei, ku mitä? No oli noit lintuja taas. Tuolta pääsee ylös, jos sinne tippuu. Siinä onneksi tikkaat, mikä täällä on vettä. Joo, hei, pistän save tähän, koska Garrett ei tunnetusti ole mikään paras hyppelehtiä. Vaikka siihen sillain nätisti? Kyllä joo. Ja sit sinne nätisti. Okei. Okay. Se sujuu ihan tolleen. Ihan kivasti. Täällä on peilailtu. Ja tonne pääsee kun mihin. Siis joo. Ylös pääsee, alas pääsee. Mennään varmaan alas, koska ylhäältä tultiin. Second floor. Tonne pitää mennä, joten... Kuka täällä kuiski? En tiedä. Pystykään tästä hyppää? Nyt kyllä seivauksen jälkeen... Kokeillaan. Okei. No siis siitä pysty hyppää, mutta... Lähti elämät pois. No, ei siinä mitään, mennään siis rappusten kautta. Ei sekään haittaa, koska ei ollut ton pitempi matka. Sitten kyykitään. Päästi jonkin helkkarin viemäriin. Pitäisikö tuolta mennä kurkkiin? Täältä pystyy kurkkiin vaikka mistä. No kurkitaan kuule. Kurkitahan. Mitäs meillä on tapahtunut täällä? All dead but the shadows, they were taken by the shadows. The shadows have been hungry since she went away. Kuka puhuu? En tiedä. It changed down there. It changed in the dark. Need to stop the shadows from spreading. Aijaa. No, sehän kiva tarina. Tästä tapahtuu. Ei mitään. Sitten kurkitaan tänne. Okei. Siellä on tyyppi hengailemassa. Ja sit valaistetaan. Ota kuule burana. Sitten kipu lähtee pois. En mä kyllä jaksaa, kun näin kurkki. Kurkitaan nyt sitten. Onks tässä joku kurkkimassa takaisin? No ehkä se kurkki takaraivallisesti takaisin entiin. Siellä palaa valo. Joo. Vielä kaksi kurkkimisuonetta on jäljellä. Okei. Siellä ei ollut mitään. Sitä... Oho! Kuka kolistelee? Miks tuolla näkyy tollanen? En tiedä, mut kurkitaan tänne. Täällä on jotain hirveyksiä. Aijaa, no, en mä tiedä. Kurkitaan sit muutenkin. Okei, sinne pitää accessata. Siellä on joku tommonen
sähkötuoli tai muu kiva juttu. Pistetään save vaikka tähän. Toi on varmaan se generaattori. Okei, voi ehkä tulla turpaankin täällä, koska saatiin tuommoista ruokaa. Tuleekohan täältä joku luuranko päälle? Au! Ahaha! Ei, sieltä tuli kuolema. No sen takia sitä ruokaa siinä sitten oli. Wow! Mistä se niskalaukaus tuli? No, miten päin mä oon tässä? Tää. Ai se oli joku tommonen... Onks jotain öljyä tai jotain? Riittäisköhän se, jos vaan niinku... Tossa on joku tollanen. Mistä se mahtaa mennä pois päältä? En tiedä. Tuohon ei tarvi mitään. No, jos vaan niinku syödään tollai. Sitten pistetään save ja sitten hoidetaan tää juttu. Ja sekataan, jos se lyö vaan kerran turpaa. Sit siihen ei ehkä kuole. Ai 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 ai. Kyllä se vaan kerran näköjään löi. Siis tommosen turhan paskan takia sitten piti tommonenkin vaiva käydä läpi, voi hyvä Jeesus. Lappu, lappu, mitäs tää näkyy? Tuoleja. Ne on tosi jänniä. Terve. Onks täällä generaattori missään päin maailmaa? En tiedä, mutta tommonen piikittelyjutska löytyy. Tää on lisää ruokaa. No on. No vedetään nyt sitä sit naamariin, kun sitä kerran riittää. Muuta kimmeltävää? Ei. Hei, täällä on piilottelukaappi. Se on aika hyvä merkki. Vai onko se piilottelukaappi? On se. Mitäs hemmettiin? Joo, hei, mistä tonne mahtais päästä? Oho, siinähän oli tommonen jutska, mitä voi vetää. Oh my god, meni kaappiin piiloon. Aja, ei siitä muuta mennyt, kun oliks toi se generaattori, mikä piti pistää päälle? No joo. Selvä juttu. Mut hei, miksi tässä on toi kaappi? Mua nyt epäilyttää ihan hirveesti. Täällä on joku kauhistus vastassa nyt. Hello, hello, kauhistukset. Onko toi mennyt kiinni toi ovi? On näköjään. Kuka sieltä on tulossa? Ei tuolla ollut edes ketään. Voidaanko tätä nyt täräyttää? Ajaa. Mitä täällä tapahtuu? Valot tuli päälle. Ja ovet auki. Ei perkele. En mä niitä auki halunnut, hei. Mut vaaditaanko se siihen, että... Hetkinen. En mä nyt ite täältä pääsen pois. Tääkin voi pikata. Ei vaan se toinen. Flashbommeihin. Hei, nyt tapahtuu kyllä jotain hirveitä täällä. Ja dokumentti. Siellä ei ollut mitään. Hei, Mitä? Miten mä oon niinku menossa tässä? Onks täällä taas joku tommonen kökkeli, mitä mä en nähnyt? Di-pi-di-di. Noin. Sitä ei pysty laittamaan enää pois.
Joo, sinne niinku pitäis päästä. Onks täällä joku reitti sinne? Sieltä, eiku joo. Kyllä vaan. Terve. Miksi se toi niinku tossa sitten auennu, vaikka niinku kaikki muut avattiin tai jotain? Mitäs meillä nyt on täällä? Lappu seinällä. Kalibraatio. Tiedotus. Ja sieltä tulee lisää paperimateriaalia. Ei hyvää. Jeesuksen synttäribileet. Joo. Mikä täällä on se juttu, joka pitää ottaa? Siitä tuli semmonen jutska. Jotain anatomiapiirustuksia. Eiku tässä on Joo. Tämähän oli vessa, eikä mikään tommonen sähkötyshuone. Don't show him you're scared. Don't let him see you lose control. Kukas mies tää? I wanted to stop him. I wanted to save myself, but they won't let me wake up. I need the primal out of the girl now, but do not let her die, no matter the cost. You understand the fear, don't you, Garrett? The fear of being trapped, of being used. Iskee paniikkikohtaus. See? Oh, I ruin everything. The primal is dangerous. No niin, kyllä teet. It must be controlled. Irti musta. Saatana. No. Ei saa piikittää silmää. Take it back down to the prison level. Holy fuck. I thought you died. But it was worse. Oho. You did steal the primal that night. Sekoboltsimies. Now Baron wants it back. They spoke about the prison level. Looks like I'm going even deeper into this hole. Mä en kyllä viittis olla täällä. Joo, voi jumpeli. Pääsittiin toi hullu mieskin vapauteen täältä. Misäs se sekoilee? Ei näy. Ei näy hullua miestä. Pitäisikö sitä vetää jollain? Liekitetäänkö se? Ei täällä olisi mitään henkilökuntaa enää, niin se voi varmaan ihan hyvin liekittää. Pääsis sekin tuskistansa. Joo. Hei, vedetään sille tommonen. Eikö se edes nyt kuollut siitä? Hei, come the fuck on. Saat jotain liekkiä naamariin, se eikä yhtään kiinnosta. Vedetään uudestaan. Missä oot, liekkimies? No nyt se tusahti siihen. Sytty koko mesta palaa. Eiku tossa on jotain öljyä. Joo, sanois ehkä sillä lailla voinut sytyttää. Siistii, sieltä on joku toinenkin tullut. Hengaile, mut nyt ne ei päässy tästä. Joo, ihan hyvä, no kyllä se siitä. Seivotaan. Ai! Mitä sä nyt tostakin sytyt vielä palaa? Hyvä jästä sentään, onks teillä mitään arvokkaita juttuja? Ei oo. Tsikalakaa! Siellä oli vielä lisää hulluja. Minä menen tänne. Joo. Onhan meillä noit nuoli, että voidaan sekin varmaan tollai lämmitellä sen mieltä. Siis monta noit hulluja mahtui tulla oikein ulos. Moi. Ota kuule tästä vähän tämmöstä. Kyllä ne aika hyvin tota helaa vie noi tulinuolet. Joo, paljon nyt on jäljellä? 3. Okei, sillä saa 1,5 ihmistä hengiltä ja sit voidaan noilla tavallisella nuolilla sitten hoitaa loput. Henget, siis. Miks täällä on niin paljon valoa? Sillä on jotain juttuja siellä. Onks täällä tyyppi? Oh, no jätetään sinne. Ei mua niin paljon kiinnosta nousi jutut.
Okei, ollaanko menossa hissillä? Eikä se nyt tuu siellä. Eikä, mut se yksi joku hullu hebo on kyllä täällä se semmonen epäeläväinen. Mutta olkoot, hei. Jee. Ai, tässäkin pitää pikata lukko. Lukossa oleva hissi. Näinpä näin. Sitten lähdetään alaspäin. Heippa! Joo. Voitais vaikka jättää jakso tähän sit, kun päästään täältä hissistä johonkin päin maailmaa, niin tulis semmonen ihan sopivan pituinen kerrankin, eikä joku 10 tunnin jakso, niin kuin nää thiefit on yleensä ollut. No niin, ollaan muuten aika lähellä objektiivia. 6 metrin päässä. Vai mitä ne mahtaa olla? Ei oltukaan, kun oltiin vähän toisella puolella maailmaa. Tää on taas tämmönen hemmetin Eerin paikka. Mennään nyt tohon seuraavalle objektiiville. Se on vaan tossa. Mistä toi otettiin? Onks se teest? Joo. No niin. Nyt saadaan sekin mukaan. Oho, meniks tossa joku? Mä olin just seivaamassa niistä. Oi juman kautta! Mitä perkelettä? Mitä helvettiä ne oli? En tiiä. Jotain avaruusolioita. Joo, hyvä jättää tähän kohtaan sitten. Seivataan vielä siihen. Sitten ensi jaksossa lähdetään avaruusolioiden perään. Ei tässä muuta kuin kiitos, että seurasit. Ja hyvää yötä tai huomenta ja jotain sinne päin. Joo. Heippa.